suomalaiset kisi. Mä mielikuvituksen ja ystävän avulla jotain kivaa. Kun pienessä arkisessa maailmassa yritetään paljon, niin sitä tehdään. Me rakastamme musiikkia, parasta poppia. Ja nyt lopun alkaessa alieneita hallinnoiva Monikan sanomun virasto saa tehtäväkseen siirtää. Juuri ilmestynyt. Kysy kirjakauppialtasi. Attu Sakari Orava valottaa Tarja Lappalaisen kirjoittamassa uutuuskirjassa elämäänsä ja asiantuntijalääkärin uransa urheilumaailman terävimmässä kärjessä. Suomalaiset.